Moikka! Tässä vähän kuulumisia Sedun aikuiskoulutuksen toimintoihin 2015 sekä muutenkin vähän ajankohtaisia kuulumisia aikuiskoulutuksesta. Aikuiskoulutus on hyvä sijoitus omaan osaamiseen niin vapaa-ajalla kuin sitten työelämässäkin. Kun asiat osaa hyvin, niin töihin on mukava tulla. Sedun aikuiskoulutuksessa voit tehdä noin 100 tutkintoa. Aikuiskoulutuksella voit parantaa myös omaa työmarkkina-asemaa. Uudet tiedot ja taidot ja uusi tutkinto auttaa ihan varmasti työmarkkinoilla pärjäämiseen. Sedussa voit opiskella omaehtoisissa koulutuksissa, oppisopimuskoulutuksissa, työvoimakoulutuksissa tai sitten henkilöstökoulutuksessa. Kaikessa koulutuksessa on kuitenkin aina tavoitteena asiakaslähtöisyys. Koulutetaan sitä, mitä tarvitaan. Suosituimpia tutkintoja oli sosiaali- ja terveysalan perustutkinto, lähihoitaja valmistui melkein 200. Seuraavaksi suosituin tutkinto oli laitoshuoltajan ammattitutkinto, sitten yrittäjän ammattitutkinto. Sedun aikuiskoulutuksessa opiskeli viime vuonna 7000 aikuisopiskelijaa. Tutkintoja suoritettiin 900, kaikki tutkinnot tehtiin näyttötutkintoina työpaikoilla. Noin 140 koulutuksen asiantuntijaa ja kouluttajaa palvelee meidän asiakkaita. Koulutusten yleisarvosana oli 4,1. Aikuiskoulutuksen koulutustarjonta laajeni vuodenvaihteessa. Nyt voit opiskella meillä myös autoalaa, logistiikka-alaa ja maanrakennusalaa. Jos haluat lisätietoa aikuiskoulutuksesta, tervetuloa tutustumaan meidän kotisivuihin tai tervetuloa Epstorille oppikorjaamoon, jossa on meidän matalan kynnyksen tietoneuvonta- ja ohjauspalvelupiste.